Arvoisat katsojat, minun nimeni on Seppo Vaittinen. Olen aikaisemmin toimittanut 6 erillistä videota YouTube-kanavallani otsikolla Kirkkoherra Olavi Virtasen erottamishanke. Tämä on numero 7 ja sen aiheena on tuomiokapitulin suorittama Olavi Virtasen virkasuhteen irtisanomispäätös 8. helmikuuta 2018, eli viime viikon torstaina. Tämä päätös on herättänyt suurta huomiota ja osanottoa ja hämmennystä ympäri Suomea. Facebookiin on muun muassa perustettu Oikeutta Olalle -ryhmä, jossa on paljon osanottajia. Yhtä lailla totean, että näitä minun laatimiani videoita oli tänään iltapäivällä, eli sunnuntaina 11. helmikuuta katsottu jo 8454 kertaa. Edelleen sain tiedon siitä, että on olemassa sellainen sivusto kuin Eroa kirkosta.fi, jossa on selvästi selvä piikki ylöspäin. Ihmiset ovat eronneet kirkosta tämän asian takia. Tuon kirkosta eroamisen suhteen tuon esiin sen, että älkää hyvät ihmiset erotko sieltä kirkosta, tai jos olette eronneet kirkosta, niin liittykää mieluummin takaisin. Ja minun ajatus tässä on se, että jos halutaan saada muutoksia ja muutosta tähänkin asiaan, niin pitää toimia siellä kirkon sisällä, osallistua sinne hallintoon, käydä äänestämässä ja niin poispäin. Ja siten myötä vaikuttaa siihen, että kirkossakin siirrytään lähemmäs sellaista nykyiselle kansalaisyhteiskunnalle ominaista piirrettä, eli tämmöistä päätöksenteonkin läpinäkyvyyden piirrettä. Minä aikaisemmissa videoissa olen jo yrittänyt tuoda esiin sitä, että tässä tapauksessa sellaista läpinäkyvyyttä ei ole toteutettu tuomiokapitulin ja piispa Jari Olkkosen toimesta. Kokonaisuutenahan tämä päätös oli tietysti odotettu. Näinhän tässä ennakoitiin käyvän. Lähinnä oli vaan mielenkiintoista se, että miten pystytään perustelemaan se irtisanominen, kun mielestäni piispa on tässä toiminut väärin. Ja toisaalta se, että Olavi Virtasen puolesta hän omissa lausumissaan ja minun avustuksellani siellä tuomiokapitulissa on niin kuin osoittanut toteen, että irtisanomisen perusteita ei ole, mutta näin tässä kuitenkin tapahtui. Erottamispäätös käsittää kaiken kaikkiaan 48 sivua. Olennaista siinä on myös se menettelytapa, jolla nyt Virtanen sitten irtisanottiin, että kun tuomiokapituli toimii sekä syyttäjän että tuomioistuimena, niin tässä tapauksessa se on pelkästään tuohon päätökseen ottanut niitä kannanottoja, jotka tuomiokapituli katsoo olevan niitä kannanottoja, joiden perusteella Virtanen tulee irtisanoa. Esimerkkeinä tästä on esimerkiksi se, että siellä oli 6 seurakunnan työntekijän lausuma siitä, että Virtanen on hyvä esimies, hyvin auttavainen, hyvä ihmisenä ja seurakuntalaisten suosiossa ja kaikkea sellaista Virtasta ihan todellisuudessakin ihan oikein kuvaamaan, niin niitä ei ollenkaan niin kuin oteta tässä päätöksenteossa pohjaksi, vaan viitataan sitten johonkin aikanaan jo seurakunnasta tai sanotaan toimesta siellä seurakunnassa eroneiden ihmisten lausumia, joita on sitten niinku kerätty takakäteen. Tämä kummastutti näitä nykyisiä työntekijöitä. Siitä ei ole mitään lausumaa. Yhtä lailla nämä nykyiset työntekijät, yhteensä 6 kappaletta, esittivät aivan selvän ja kirkkaan lausuman siitä, että piispan tarkastuksessa nimenomaan on todettu ja päätetty, että Olavi Virtasella on oikeus työnjohdollisena toimena siirtää henkilöstöä seurakunnan virastosta esimerkiksi nuorisotyöhön. Ja kun hän tämmöisen päätöksen sitten teki, niin hän sai siitä sitten varoituksen, tai oli tehnyt, niin hän sai sitten siitä varoituksen tammikuussa 2017.
Ja merkittävää tässä on tietysti sitten se, että annetaan heti kaikkein kovin mahdollinen rangaistus ennen irtisanomista, eli annetaan varoitus tuommoisessa pikkuasiassa, joka nyt pitäisi olla sitä tasoa, että ohjataan tai neuvotaan tai keskustellaan, mutta nyt haluttiin antaa Virtaselle siitä varoitus. Yhtä lailla siinä päätöksenteossa ohitettiin ne argumentit, joita kirkkovaltuuston puheenjohtaja on selvittänyt sen asian todellisesta luonteesta ja myös siltä osin, kun kirkkovaltuuston puheenjohtaja, joka on todella maltillinen ja täsmällinen tekemisissä ja lausumissaan, niin aivan selvästi totesi siinä, että kun hän on monesti yrittänyt saada apua ja ollut yhteydessä muun muassa Jolkkuseen, niin tuomiokapituli on nyt toiminut tässä asiassa väärin. No, erityisen merkittävää näin oikeudellisesti on lisäksi se, että siinä päätöksessä ei pyritäkään kumoamaan professori Seppo Koskisen, joka on siis Suomen johtava työoikeuden asiantuntija, antanut tuhansia lausuntoja. Hänen sitä argumentointia, jonka hän esitti, oli sitä mieltä, että näyttäisi siltä, että tässä ei ole irtisanomisen perusteita. Ja Seppo Koskinen, hän oli lukenut toista sataa sivua näitä papereita ja Jolkkonen otti hänen yhteyttään ja väitti, että ei hän tunne kaikkia seikkoja, kun Seppo Koskinen sitten vastasi Jolkkoselle, että kyllä hän on näin ja näin selvittänyt, niin ei Jolkkonen enää sen jälkeen sitten kiistänyt hänen lausumaansa, mutta ei se näytä mitenkään vaikuttaneen tuomiokapitulin kannanottoon. No, varsinaisia oikeudellisia virheitä on sitten se, että Virtanen erotettiin 2 kuukauden irtisanomisajalla. Jokainen meistä tietää, että se 2 kuukauden irtisanomis voi olla silloin, kun on mies ollut, oliko hän nyt 18 vuotta jo siellä kirkkoherrana ja 5 lapsestakin suurin osa on syntynyt Konnevedellä. Ja Virtanen on kuitenkin ikäisen puolesta sen verran vanha, että ei hän nyt enää mitään pikkulapsia ole itselläänkään sitten. Eli toisin sanoen, tämä oikea irtisanomisaika olisi ollut 6 kuukautta. En tiedä, onko tämä nyt tahallaan tehty vai vahingossa, mutta eihän tämmöisiä saa tapahtua, jos on niin kuin käytettävissä vielä lainopillista asiantuntemusta siellä tuomiokapitulissa. Ja ehkä toistan senkin, että on ollut mahdollista tuomiokapitulin ja piispan hankkia sitten pätevää asiantuntijuutta sieltä esimerkiksi kirkkohallituksesta näistä asioista, ettei tule tämän kaltaisia virhettä. Totean tuosta juridiikan puutteellisuudesta vielä sitten sen, että siinähän meni huomattavan kauan ennen kuin tuomiokapituli sitten lopulta toimitti sen kuulemisen nauhoituksen, joka on siis julkistettu, niin siellä hyvin voimakkain sanakäänteen lakimiesasessori kirjallisesti vaati salaamaan sen julkisuudelta, että sitä ei saa saattaa julkisuuteen. No, taisin jo aikaisemmassa videossa todeta sen, että eihän se niin käy, että lähtökohta on se, että asiat on julkisia, jolloin ne erikseen on niin kuin säädetty salassa pidettäviksi. Ja tietysti pari puhelua sinne sun tänne todellisille asiantuntijoille tältäkin alalta, niin sai minut tekemään sen päätöksen, että se julkistettiin. Ei tässä päätöksessä siis enää yritetäkään moittia sitä, että olisi väärin tehty. Että se siitä juridiikasta. No, sitten vielä puhutaan erittäin merkittävästä seikasta, joka sekin niin kuin jo aikaisemmin esittämieni perusteiden lisäksi niin ehdottomasti johtaa siihen, että tämä Olavi Virtasen irtisanominen menee nurin siellä Itä-Suomen hallinto-oikeudessa. Siitä olen aivan vakuuttunut. Ja kysymys on siitä, että silloin kun Jolkkonen on antanut näitä varoituksia, niin niissä on se hankala tilanne ollut Virtasen kannalta. Hänhän on tietysti ottanut onkeensa, mitä hänet on määrätty tekemään, vaikka hän on ollut eri mieltä, koska se on piispan määräys. Mutta piispan olisi pitänyt antaa niistä päätöksistä muutoksenhakuohjaus, koska ne on hallinnollisia toimia, ei kurinpidollisia. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että 2 kertaa on annettu varoitus, mutta ei sitä voi varoituksena pitää, koska siitä on evätty se muutoksenhakuoikeus. Eli
oikeudellisesti tarkasteltuna niin nämä varoitukset ovat niitä ei ole annettu, niitä ei ottaa oikeudellisesti huomioon, mikä taas johtaa siihen, että Virtasen osalta ei ole ensimmäistäkään varoitusta, jonka perusteella voisi irtisanoa, koska varoituksen antaminen on aina sen irtisanomisen edellytys. Tästä olemme muuten tuomiokapitolikin kanssa samaa mieltä allekirjoittanut ja tuomiokapitoli, näinhän ne siellä päätöksessään toteavat. Eli toisin sanoen nyt olisi pitänyt olla niin, että ainoa keino, mikä olisi voinut olla ilman näitä varoituksia, että Virtasen virkasuhde olisi purettu, koska hän on tehnyt niin vakavia virheitä tai lähestulkoon rikollisuuksia, mutta he ovat itse tuomiokapitulisena silloin aikanaan todennut, että tämmöisiä perusteita ei ole. No, todettakoon vielä niistä oikeudellisista virheistä sitten se, että kun piispa Jari Jolkkonen sitten aikanaan 2. marraskuuta 2017 erotti määräaikaisesti tai pidätti virasta Olavi Virtasen määräaikaisesti saman tien niiltä seisomilta. No aikahan olen puhunut näillä videollekin siitä, että se oli ihan väärä päätös sen takia, että siellä oli pyytäjänä sitten laiton kirkkoneuvoston kokous. Mutta joka tapauksessa tähänkin liittyy se, että kun Jolkkonen on määräaikaisesti erottanut Virtasen siitä kirkkoherran virasta, niin sekin on semmoinen asia, josta olisi pitänyt saada valittaa. Eli Jolkkosen olisi pitänyt antaa muutoksenhakuoikeus. Eli nyt olemmekin sellaisessa tilanteessa, että Virtasta ei ole itse asiassa pidätetty laillisesti siitä virasta, ja hänet on kuitenkin määrätty siitä pois. Eli käytännössä kai se lähinnä tarkoittaa sitä, että nyt Virtaselle pitää sitten maksaa palkka siltäkin ajalta, kun nyt ei ole maksettu, siis siitä toisesta päivästä marraskuuta lukien tähän helmikuun 8. päivään asti. Ei hyvä kyllä tämä. Ja todettakoon, että tämä viimeksi mainittu tieto perustuu siis Turun arkkihiippakunnan tuomiokapitulin lakimiesasessorin, jonka nimi oli muistaakseni joku Turunen. Niin hän on julkaissut siitä julkaisun kirkon virkamiesoikeudelliset säännökset 2013. Silloin tapahtui silloin muutoksia. Eli tässäkin suhteessa piispa Jari Jolkkonen on tehnyt virheen, ja mä olen viime aikaisemmissa videoissakin vähän sitä naputtanut, että miten on mahdollista, että siellä on niin runsaasti virheitä siinä tuomiokapitulinkin menettelyssä, ja Virtasta sitten ammutaan haulikolla jostain pikkuasioista, josta vielä lisäksi ollaan ihan perustellusti eri mieltä. Eli kokonaisuutena niin tämä valitus varmasti niin kuin menestyy siellä, en tiedä kuinka nopeasti se ratkaistaan, se pitäisi ratkaista tämmöisessä tapauksessa nopeasti. Ja varsinainen riski on sitten se, että Jolkkonen näyttää olevan voimakas tahtoinen ja sen tahdon tiellä ei tahdo oikein löytyä vastusta niin kovinkaan helpolla, että tässä on nyt se vaara sitten, että hän keksii jonkun keinon, että pääsee Virtasesta eroon, vaikka se ei ole laillisesti mahdollista, ainakaan niin kuin tässä prosessissa. Silloin yksi vaihtoehto on se, että hän pyrkii lopettamaan sen Konneveden seurakunnan. Silloin Virtasta ei tarvitse päästää sinne takaisin tai keksii sitten jonkun muun metkun. Mutta minä en henkilökohtaisesti luota piispa Jari Jolkkoseen, en henkilönä. Hän tässä käytti muutenkin, siellä tuli tuomiokapitulista joku sellainen lausuma tästä, missä ollaan niin kovin hurskaita, mutta itse asiassa tämmöistä niin kuin kristillistä lähestymistapaa ei ole tämän prosessin aikana ollut kertaakaan. Ja lopuksi sitten vielä se, että tämän videon loppuun, siis sinne YouTube-kanavalle, niin kun se video siinä ylhäällä näkyy, niin sen alhaalla on sitten semmoinen, mistä saa luonehtia sitä
tarkemmin sitä videota ja sen aihetta, niin siinä on sitten erikseen linkit tähän erottamispäätökseen, eli pilvipalveluun, niin josta ne henkilöt, jotka haluaa tämän tutkia tarkoin, niin voivat käydä sen koko päätöksen lukemassa. Näin nopeasti katsottuna, niin minusta tämä selvitys nyt on riittävä tässä vaiheessa. Ja tulen pitämään teidät katsojat ajan tasalla tämän suhteen. Ja kiitän teistä. Kiitoksia.